Joen jättikirppis palvelee Tokmannin vieressä osoitteessa Raatekankaantie 4. Tervetuloa tekemään löytöjä. Kuntoilun napa. Rantamotalantie 100. Viilinki.com. Iskelmä Rex. Hyvästi se päättyi näin. Sä aina olit uskottu ystäväin. Jo lapsena kun seikkailtiin. Aakkosista tyttösiin yhtä aikaa vartuttiin. Hyvästi on vaikeaa nyt kuolla pois kun linnut laulaa saa. Kun kevät saapuu nauraen. Kaunis tyttö jokainen. Silloin muistat entisen päivät kuin unta vaan auringon toi tullessaan.